Oletteko te koskaan tuntenut semmoista kosmista kauhua? Riippuu, mitä tarkoitetaan sanalla kosminen. Otetaan vähän vettä. Tämä on niin kovaa tämä keskustelu. Tämä on niin myskinen nyt. Nyt on kovaa. Jatka. Mä selitän tämän hyvin niin kuin yksinkertaisen esimerkin kautta. Viime kesä oli surkea, kuten kaikki tiedämme, yksi huonoimpia niin kuin vuoden 62 ja 87 ohella ihan säidenkin puolesta. Mä olin yksi sunnuntai, myönnetään, mulla oli krapula ja mun vaimo pakotti mut Vantaan Ikeaan. Ja mä siis vietin siellä monta tuntia. Kaikki merkit on siis ilmassa. Joo. Ja sitten loppujen lopuksi niin kuin vaimo antoi mandaatin, että nyt mennään kotiin ja saat ruokaa ja siis kaikki tämmöiset positiiviset niin kuin, puolet. Ja kun me ajettiin sieltä Ikeasta takaisinpäin, mä katoin auton ikkunasta, oli sellainen tihkusateinen päivä, ja mä katsoin sitä moottoritietä, sitä kehää. Ja sitten yhtäkkiä mä ajattelin, että mitä jos kristinusko onkin oikeassa, tai mikä tahansa muu tämmöinen ikuista elämää lupaava usko, että tämä ei pääty koskaan. Että tämä ei pääty koskaan. Mä en ikinä niin kuin voi menettää tietoisuuttani, ja mä en ole ikinä eläessäni kokenut sellaista niin kuin vastaavanlaista kauhua.